kerro minulle, onko mikään hyvin? Olen päättänyt erota. Suomelle itsenäisyyden hankki maan oma talonpoikaisarmeija. Entäs saksalaiset? Mikä tämä on? Ero kirjeeni. Mies vastusti henkeä ja veren saksalaisten tuloa Suomeen, vaikka me olimme kuilun partaalla. Suomalaiset tietävät, kuka täällä sanoo viimeisen sanan. Sen sanoo Saksan keisari. Mutta kerrotaan, että teillä on paljon läheisiä naisystäviä. Mannerheimistä tulee valtionhoitaja. Me lähdemme mukaan Saksan suureen operaatioon, mutta emme ennen kuin Neuvostoliitto on aloittanut sotatoimet Suomea vastaan. Tämä on puhdas sotatoimi. Puna-armeija keskittää joukkoja Karjalan rintamalla. Hyvät jumalauta, haluan elää vielä muutama vuoden. Tällä tahdilla me menetämme miehiä 4 pataljoonan päivävauhtia. Teidän ainoa turvanne on Saksa ja tulee aina olemaan! Sota on hävitty. Meillä ei ole varaa menettää enempää väkeämme tässä sodassa. Viekää nämä terveiseni Führerille.